Midnight Sun Canoe 2012 on saapunut ensimmäiselle tauolle Parkajoelle ja otetaanpa tästä ensimmäinen haastateltava Maarit paikan päälle. Terve Maarit. No heipä hei. No niin, eli ensimmäiset 20 kilsaa ollaan melottu, niin miltä se melonta nyt tänään tuntuu? No pikkuhiljaa vanha kone alkaa käynnistyä, että ehkä tästä se vaan paranee. Oho. Ootko pitkään melontaa harrastanut? Varmaan 90-luvun alusta, mutta nyt on tullut monta vuotta väliä, että en ole harrastanut ollenkaan. No niin, mistä sait idean lähteä tähän tapahtumaan sitten mukaan melomaan? Aikanani asuin Kolarissa ja tykästyin Tornio-Muonionjoki varteen ja ajattelin, että joskus kun tilanne niin sallii, niin sitten minä lähden melomaan sitä. Ja nyt tuli tämmöinen tilaisuus, että kaikki on valmiina järjestettynä, niin miksi ei sitten lähtisi nyt? No niin, ja kiitoksia. Ja otetaanpa seuraava tältä sitten matkan varrelta. Täällä oli ensikertalaisia melojiakin matkassa pari kappaletta. Tervehdys. Terve. Terve. Keitäs te ootte täältä? On Kaetsu. Tämä on Jani. Ja ihan melkein aloittelijoita melonnassa, että ei juuri melontakokemusta ole, mutta kuitenkin rohkeutta löytyi lähteä melomaan 295 kilometriä Muoniosta Tornioon. No nyt kun sanot noin, niin näköjään. niin ota sitä aloittelijasta se melkein pois. No niin, eli ensimmäiset 20 kilsaa ollaan melottu, niin miltä se melonta nyt tuntuu? Tekniikkalaji, sanotaan näin. Kyllä se sitä ihan hyvin menee. Mitä on fiiliksiä nyt ensimmäisen 20 kilometrin jälkeen? Ihan hyvät fiilikset. Komeat maisemat on tuolla. Ja yllättävän hyvät kelit on. Ei tullut vettäkään ja komeita koskia.